Timo, tuolla kaupungilla kun kulkee ja lukee lehtiä, niin voi saada sellaisen käsityksen, että tässä on taivas romahtamassa niskaan ihan koska tahansa ja taantuma peikko väijyy jo tuolla ihan nurkan takana, niin tarviiko tällaisen ihan tavallisen suomalaisen olla nyt hirvittävän huolissaan ja peloissaan siitä, että mitä taloudessa tapahtuu? No ei tarvitse olla. Että kyllä ne talouden perustekijät on ihan hyvässä kunnossa edelleen ja Yhdysvalloissakin talouskasvu jatkuu ja myönteisenä. Siellä toki on hieman nämä taantumariskimittarit noussut, mutta edelleen sielläkin on ihan kasvu vahva. Et se isossa kuvassa niin kasvu hidastuu, mutta talouskasvu kuitenkin on ihan niin kuin kohtalaisella tasolla tänä vuonna Suomessa ja maailmantaloudessa. Mikä sitten Suomessa tätä talouskasvua ylläpitää, niin mistä se koostuu tämä Suomen talouskasvu? No kotitalouksien kulutus on keskeisessä roolissa, eli palkat nousee tänä vuonna, työllisyyskehitys on ihan hyvä, inflaatio on verraten maltillista ja korot pysyy alhaalla, niin se tukee sitten kotitalouksien ostovoimaa ja sitä kulutusta. Rakentamisessa kasvu hidastuu, meillä on ollut monta vuotta tässä todella vahvaa kehitystä rakentamisessa, niin siellä se aktiviteetti tasaantuu. Viennissä on ihan kohtalaista kasvua tänä vuonna. Euroalueen kasvu hidastuminen jonkun verran painaa Suomen vientiä, koska euroalue on meille keskeinen vientimarkkina, mutta edelleen sielläkin on ihan ok kehitystä. Et siinä mielessä kokonaiskuvassa Suomen talous kasvaa ihan kohtalaista vauhtia tänä vuonna ja paremmin kuin mitä tällä vuosikymmenellä keskimäärin. Et siinä mielessä voidaan ihan niin kuin myönteisellä fiiliksellä lähteä tähän vuoteen. No tämähän kuulostaa tosi huojentavalle, Timo. Kiitoksia näistä arvioista. Kiitos.